Mekin vuosijuhlissa ja mulla on juhlapuhuja, europarlamentarikko Satu Hassi täällä haastateltavana. Kertoisitko lyhyesti omista opiskelukokemuksista sen? No ainakaan en opiskeluaikana yhtään osannut kuvitella, että vähän päälle 50-vuotiaana olisin Euroopan parlamentin jäsen. Mun opiskeluaikana ei järjestetty tällaisia opiskelijoiden frakki-iltapukujuhlia, ne oli poissa muodista. Meidän bileet oli sellaisia, että oltiin farkuissa ja monet flanellipaidoissa, niin jossain savuisissa hämyisissä loukoissa. Ja silloin kun mä opiskelin, mä varsinaisesti ajattelin suuntautua elektroniikkaan, mutta sitten mun opiskeluaikojen alkuvaiheisiin sattui vuoden 1973 suuri öljykriisi ja energiakriisi, ja sitten mä ajattelin, että itse asiassa energia-asiat tulee varmaan olemaan maailman kohtaloiden kannalta hirveän tärkeitä, ja sitten mä vaihdoin sähkövoimatekniikkaan. Olen tosi paljon hyötynyt siitä, mitä mä oon opiskellut, mutta tosi erilaisella tavalla kuin mitä mä opiskeluaikana kuvittelin. Aikoinaan sitten, kun mä olin valmistunut, niin mä itse asiassa kyllästyin siihen työhön, koska silloin 80-luvun alussa se työilmapiiri oli niin sovinistinen ja myöskin sellainen niin kuin kauhean kapea katseis ratasaivoinen, tai sellaiseksi mä ainakin sen koin, että esimerkiksi ympäristöongelmat, niitä ei silloin vielä pidetty oikeastaan minään asioina. Musta on hirveän tärkeää, että kaikissa ammateissa on niin kuin jonkin näköinen tasapaino sukupuolten välillä, koska kuitenkin tosiasia on se, että naisilla ja miehillä on vähän eroja siinä, että miten katselee maailmaa, ja kaikilla aloilla tarvitaan näitä molempia näkökulmia myöskin tekniikassa. Ja sitten jos ajatellaan nyt esimerkiksi ympäristönsuojelua, niin jo kauan tekniikan ammattilaistenkin keskuudessa tehtävissä mielipidetiedusteluissa naiset on painottanut enemmän ympäristökysymyksiä kuin miehet. Uskotko, että tekniikasta voisi olla ratkaisu tähän ilmastonmuutosongelmaan? No ihan varmasti, että tekniikkahan on tietysti ollut ihan ratkaiseva siinä, että ilmastonmuutos on pantu alulle, mutta tekniikkaa ilman muuta tarvitaan ilmastonmuutoksen saamiseksi hallintaan. Tarvitaan ilmastoystävällistä energiatekniikkaa, erilaisia vekottimia, jotka on fiksumpia ja tekee samat palvelut aikaisempaa pienemmällä energiankulutuksella. Henkilökohtaisesti tärkein tekninen keksintö. No, maailman ensimmäinen kone on ollut vipu, kaivukeppi, jolla kaivettiin juuria maasta. Ja tekniikan historian tutkijat niin arvelee, että tämä on esihistoriallisen naisen keksintö. Että ehkä tämä on ollut yksi niin kuin ihmiskunnan ihmistymisessä tärkeä keksintö, ihan ratkaisevan tärkeä.